niin Olavi Kiljo, selän laittaja. Millaiset hoitomenetelmät sinulla on? Mikä on sinun juttusi tässä selän korjauksessa? Nämähän on perinteen kautta opittuja, eli minä opin äidiltäni lehtori Aune Kiljolta jo varhaisina vuosina, 14-vuotiaasta lähtien, niin sen menetelmä, mikä oli hänellä kehittynyt sitten aikojen kanssa. Hän oli jo nuorena tyttönä ollut hoitamassa ihmisiä ja hänellä oli siihen mielenkiinto, vaikka me oltiin silloin aikaan epävirallisia, koska ei ollut virallista hoitoalan koulutusta. Me pyrittiin laittamaan selkä kuntoon, kun se oli loukkaantunut ja siitä se lähti ajatus, että selkä laitetaan kuntoon. Selän laittaja. Kyllä. Kansanparannusta. Missä vaiheessa ihmisten tulisi hakeutua selänlaittajalle ja muutenkin niin kuin alkaa hoitamaan selkäongelmia? Minä näkisin sen lihashuoltona, eli pitäisi tulla silloin kun pikkusen kiristää, eikä silloin kun ollaan jo nostettu sitä isoa nostoa ja siitäkin huolimatta revitty, että on ollut kipeitä ja on ollut vähän hankalaa olla. Eli pitäisi pikkusen ennen tulla säännöllisyyttä siihen hoitamiseen.